Me tarjotaan meidän opiskelijoille näitä opintoja 3 eri tavalla. Puhutaan 3 eri kattauksesta, kun ruoka on niin lähellä monen sydäntä, että se sopii ehkä hyvin tämmöiseksi metaforaksi tässä. Me ollaan siitä 97 asti, meillä on ollut buffet-pöytä auki. Tarkoittaa sitä, että ne meidän non-stop-kurssit on ollut siellä kaiken aikaa saatavilla ja opiskelija voi sinne buffeeseen mennä. Se buffet on aina auki ja opiskelija voi mennä sinne milloin tahansa ja poimia juuri niitä ruokalajeja sille lautaselleen, mitä haluaa ja kuinka on sen hopsinsa rakentanut ja suunnitelmansa ja ohjelmansa tehnyt. Siellä buffeessa se ruokailu ja opiskelu on aika lailla itsenäistä hommaa, monesti varmasti myös aika yksinäistä hommaa, että toki siellä se opettaja on silleen käytettävissä, että aina voi kysyä neuvoja ja apuja, mutta tosiaan sitä pitää kysyä, että se opettaja ei ole niin aktiivisesti siinä läsnä, varsinkaan kun ajattelee, että opiskelijoita on pelkästään jo nettilukiossa se 550, niin ei se opettaja voi arvata sitä, että onkohan jollakin näistä 550 opiskelijasta nyt jollakin näistä minun ohjaamistani kursseista mahdollisesti joku kysymys mielessä, että rohkaista opiskelijaa siihen, että pitää itse ottaa yhteyttä näillä kursseilla. Sitten meillä on myös à la carte ravintola. Eli me puhutaan ryhmäkursseista, jotka on sillä tavalla aikaan sidottuja, että alkaa tiettynä päivänä, päättyy tiettynä päivänä, esimerkiksi 5 viikkoa kestää. Ja se on sitten semmoinen ravintola, että sinne pitää tehdä pöytävaraus. Ja kun tekee sen pöytävarauksen etukäteen, ilmoittautuu tietylle ryhmäkurssille, niin sitten tietää, että siellä on muitakin sit samassa pöydässä. Ja siellä on sitten tosiaan hyvä olla paikalla silloin, kun kokkikin on paikalla ja ruoka on lämmintä. Eli yhdessä tehdään ja samaan aikaan. Tämä ei tarkoita edelleenkään, että he tapaisivat kasvokkain lainkaan, eikä välttämättä myöskään niin, että reaaliaikaisesti tapaisivat samaan aikaan. Vaikka me järjestetään näillä ryhmäkursseilla paljon tapaamisia verkon yli, virtuaalikonferenssiohjelmassa meillä on Adobe Connect käytössä, niin kaikki eivät niihin suinkaan pääse, kun saattavat elää vaikka eri aikavyöhykkeillä, tai vaikka se olisi illalla se tapaaminen, niin ne saattaa olla töissä tai muuta. Mutta että ne, ketkä pystyy, niin mielellään hyödyntävät näitä reaaliaikaisiakin tapahtumia tai tapaamisia tuolla verkossa, mutta muuten sitten työskentelevät kyllä aika tiiviisti yhdessä esimerkiksi sillä tavalla, että kun siellä non-stop-kurssilla, siellä buffetpöydässä joutuu vaikka jollakin reaaliaineen kurssilla tekee monta esseitä, niin täällä ei nyt sitten tarvitsekaan niin monta esseitä ehkä kirjoittaa tai jotain muuta tehtävätyyppiä kun voikin vaikka filosofian kurssilla, niin siellä keskustelualueella yhdessä muiden kanssa pohtia jotakin teemaa ja sillä tavalla niin sanotusti suorittaa sen tehtävän. Eli opiskelijan kannalta sillä tavalla, ketkä haluaa näin tehdä, niin hyvä juttu, että pääsee yhdessä tekemään muiden kanssa, saa tukea siitä ryhmästä ja opettajan kannalta sitten se, että pääsee ohjaamaan jo ryhmää eikä pelkästään yksilöä niin kuin tuolla buffetpöydässä, että se on aika lailla tämmöistä yksityisopetusta myös siellä buffetpöydässä. Sitten 3. tapa, millä me tarjotaan näitä kursseja, on se, että me annetaankin niille opiskelijoille keittiöavaimet. Päästetään ne sinne keittiöön kokkaamaan ja opettelemaan sitä ruoanlaittoa. Ei tarjotakaan heille mitään niin kuin valmiita aterioita, vaan pistetään ne opiskelijat vielä aktiivisempaan rooliin itse tekemään, suunnittelemaan ja tuottamaan. Puhutaan ilmiöpohjaisesta oppimisesta, jossa on ehkä lyhyesti sanottuna niin se tärkein ajatus se, että pyritään integroimaan oppiaineita ja lähdetään hahmottamaan isompia kokonaisuuksia, syy-seuraussuhteita. Et sen sijaan, että opiskelija ilmoittautuisi vaikka biologian tai matematiikan tai kemian tai englannin kurssille, niin lähteekin tutkimaan yhdessä muiden kanssa jotakin autenttista todellisen maailman ilmiötä. Se ilmiö voi olla vaikkapa onnellisuus, niin kuin meillä tällä hetkellä opiskelijat miettivät, että mitä se onnellisuus oikein on. Tai se voi olla vaikka valta, niin kuin kohta lähdetään tutkimaan valtailmiöitä, tai suomalaisuudet tai hyvinvointivaltio. Tämän tyyppisiä niin kuin isoja
tavallaan teemoja ja kokonaisuuksia ja ilmiöitä. Ja me ollaan tässä ilmiöpohjaisessa oppimisessa sillä keittiöosastolla niin annettu niille opiskelijoille hyvin vapaat kädet, paljon vapautta sen suhteen, että he saavat itse valita sen, että mistä näkökulmasta lähtevät tätä ilmiötä tutkimaan. Tavallaan, että mistä nurkasta ottaa sitä isoa kokonaisuutta kiinni. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että kun he valitsevat sen näkökulmansa ja rajaavat jollakin tavalla sen tutkimuskohteensa, niin sitten ruvetaan katsoa, että mitäs oppiaineita tähän voisikaan kuulua. Eli opiskelijat saavat, niin kuin eri opiskelijat, niin samasta ilmiöstä niin kurssisuorituksia hyvinkin erilaisiin oppiaineisiin riippuen siitä, että minkä näkökulman he ovat valinneet ja miten sen tutkimuskohteensa rajanneet. Esimerkiksi siinä valtailmiössä voisin kuvitella, että siellä voisi tulla kurssisuorituksia vaikkapa englantiin, matematiikkaan, yhteiskuntaoppiin, sen tyyppisiin aineisiin. Mutta tämä on siitä just haastava ja hauska juttu, että me ei koskaan voida tietää, mitä siellä oikeasti tapahtuu. Se tarkoittaa opiskelijan kannalta tämmöinen niin kuin näin ison vapauksien antaminen on aika haasteellinen tilanne, koska eihän ne ole siihen tottunut, että saa itse päättää, että mitä tekee, koska ne on tottunut siihen, että opettaja sanoo, että mitä tehdään, että nyt tehkää nämä ja nämä tehtävät ja hakekaa vastaukset näihin ja näihin kysymyksiin. Ilmiöpohjaisessa oppimisessa me pistäänkin opiskelijat sinne hyvin niin kuin aktiiviseen ja keskeiseen rooliin. Ja tilanne onkin silloin ihan toinen. He ovatkin itse niitä tiedon tuottajia. Opettajalle se on myös haasteellinen tilanne, koska opettaja ei voikaan mennä enää niin kuin sen vanhan mukaan, että ei esimerkiksi voi ajatella enää, että suunnittelisi oppitunnin, että ensi tunnilla me tehdään näin ja nämä asiat näin. Tämä niin kuin rakentaa valmiiksi sitä opiskelijan oppimispolkua. Vaan kun valta ja vapaus on sillä opiskelijalla, niin silloin mennään sitten sen mukaan, että katsotaan mitä sieltä syntyy. Tämä vaatii toki tosi paljon ohjausta, koska tavoitteena on lukiokontekstissa saada niitä lukiokurssiakin suoritettua. Mutta meillä on nyt tästä useamman vuoden kokemus ja homma näyttää pelittävän niitä suorituksia ja osasuorituksia erinäisiin lukion oppiaineisiin ja kursseihin tosiaankin tulee. Ja opiskelijat on antanut sellaista palautetta, että vaikka tämä on hyvin paljon aikaa vievää ja haasteellista, niin se on myös niin palkitsevaa. Ja he kokee, että että näiden ilmiöiden kautta jotenkin aukeaa niin semmoinen isompi ikkuna tähän maailmaan ja ymmärtää hahmottaa isompia kokonaisuuksia. Asiat ei ole enää niin sirpaleisia yksittäisiä asioita. Ja sitten nämä opiskelijat on jäänyt aika lailla koukkuun tähän hommaan sillä tavalla, että kun lähtee yhtiöilmiön mukaan ja sanoo, että okei, me teen nyt vaan tämän ilmiön, niin teen muuta. Mutta kyllä ne sitten huomataan, että aina seuraaviinkin ilmiöihin ne samat sinne vain ilmestyy aina, että ne ei malta niin kuin jättää sitä, että jotain semmoista koukuttavaa siinä on. Mutta kolme kattausta, 3 tapaa opiskella ja opiskelijat toki yhdistävät näitä. Että saattavat olla jossakin ilmiössä mukana samaan aikaan tehdä jotakin ryhmäkurssia ja sitten vielä muutamaa non-stop-kurssia. Että nämä ei ole toisiaan poissulkevia, vaan nämä polut kyllä sitten limittyvät ja lomittuvat.